Yrittäminenkin voi sujua kuin tanssi, oikealla asenteella ja työkalulla. Onnistuyrittäjänä.fi on maksuton verkkopalvelu kaikille yrittäjyydestä kiinnostuneille. Olet sitten ottamassa ensiaskeleita yrittäjyydessä tai jo pidemmän aikaa toimineena, Onnistuyrittäjänä auttaa sinua varmasti onnistumaan. Helppokäyttöisen työkalun avulla suunnittelet yrityksesi perustamista ja liiketoiminnan pyörittämistä sekä hankit tietoa yrittäjyydestä. Sinulle tärkeiden pankki- ja vakuutusasioiden järjestäminen onnistuu myös kätevästi yhdellä kertaa. Yrittäjän työkalupakki on nyt auki. Rekisteröidy ilmaiseksi ja kokeile. Onnistuyrittäjänä.fi